takana. M-tiimi, eräpeli, taululla loppunumerot 4-5 erälle. Aloitetaan kotijoukkueen valmentajasta Joni Kokkonen. Miten sä pistät tämän päivän pelin pakettiin? No, kaksi erää pelattiin mun mielestä tosi, tosi hyvää peliä, että semmoista mitä mä odotan tuolta joukkueelta, että pystyisi pelaamaan, ja siihen on tyytyväinen, mutta sitten kolmanteen erää sitten vähän vauhti loppui ja alettiin häviä 1-1 ja puolustettiin heikosti ja siihen sitten oikeastaan kaatui, että kaveri naulasi siihen ne kolme ja peli oli ohi sitten. No, osaatko näin äkkiseltä ja sanoa, mikä siihen kolmanteen erään sitten tuli? Kaksi ekaa erää oli peli hyvin kasassa. Joo, siinä vaan liike loppui oikeastaan, että ei pystytty enää haastamaan jalalla. Ja varmaan eilinen kova peli Sheriffiä vastaan painaa kanssa, että karvattiin sielläkin ylhäältä koko peli. Ja kuusi erää oikeastaan vedetty nyt tässä niin kuin lankusta kiinni, niin kyllä se syö jalkaa, se on varma. Mutta ihan tuommoista väsymystä mä en odottanut tuohon loppuun. Että se ei vähän harmittanut. No, siirrytään erän valmennuspuolelle. Jukka Kouvolainen, miten sä pistät tämän päivän pelin paketti? No joo, siis kaveri tuli aika aggressiivisesti alkuun. Se vähän oli odotuskin, että sen verran Jonikin tuntee, että tietää, että aggressiivista peliä tykkää pelata niin kuin itsekin. Ja se oli vähän odotettava, oltiin käyty läpi sitä painetta, mikä sieltä mahdollisesti tulee. Tänään kaveri onnistui niin hyvin, että meille pallollinen pakki jäi vähän pulaan siellä meidän omassa päässä. Ja sitä kautta niin he sai katkoja. Ja toki niin kuin se myös se meidän valmius niihin tilanteisiin oli aika heikko. Mutta mitä pidemmälle peli meni, niin se parani. Ja oikeastaan kaksi pistettä siitä. No, yllättikö tiimin kova karvaus niin ylhäältä? No, ei se yllättänyt, että niin kuin tuossa sanoin, niin tiedän, että pelaavat aktiivisesti ja tulee ylhäät kiinni. Ja oikeastaan se tuli vähän yllätyksenä, että he jaksoivat sitä noinkin pitkään painaa. Että täytyy olla onnellinen tästä kolmannesta erästä, että saatiin vielä yksi askel lisää tuohon omaan peliin. Ja kaverilla, niin kuin Joni sanoi, niin ehkä vähän tuo eilinen alkoi painaa jaloissa varsinkin. Varsinkin heidän tuo hyvin pelannut nuorisokenttä, missä oli näitä nuoria pelaajia, niin heillä varsinkin, niin heihin pyrittiinkin tukea painetta sitten kolmannessa edessä oikein urakalla ja saatiin tosi paljon katkoa heiltä vastaan. No, oma joukkueen ilonaihe tänään. Tunne parani pelin myötä. Meillä oli oikeastaan pelin teemana oli se, että haetaan hyvä tunne peli ja sitä kautta lähdetään pelaamaan. Jos se peli ei ole tunnetta, niin silloin myöskään ei kamppailutilanteita ja minkäännäköistä taktiikkaa ei pystytä noudattamaan. Se pitää löytää se peli-ilo ja se tunne siihen peliin. Se ehkä oli ekas erässä pikkusen hakusessa, tokaa vähän parani, kolmannessa. Sitten saatiin toki onnistumisia, niin se auttoi siinä asiassa enemmän. Mut vielä on töitä edes silläkin puolella. No, mennään sitten tuohon pelaajapuolelle. Otetaan tiimistä Mandiheliin. Miltä se pelaajan jaloissa tai silmissä tuntui tämän päivän esitys? No, se tuntuu hyvältä oikeastaan. Vähän ajattelin, että olisi painunut enemmän jaloissa. En tiedä, ehkä oli vähän haasteellista sen avaamisen kanssa. Sitten mun mielestä meidän peli kaatui sitten aika lailla siihen puolustamiseen. Mun mielestä olisi maali edessä pitänyt olla enemmän lihaa edessä. Että olisi pitänyt enemmän puolustaa paremmin. No, tuossa on puhuttu Joninkin puolelta siitä, että eilen kova peli alla tänään otitte ylhäältä kiinni. Painako se jaloissa se eilinen? Ei se hirveästi painanut ainakaan alussa. Että loppua kohden sitten tietenkin alkoi vähän tuntua enempi. Et kun alkoi pientää semmoista paniikkiakin jollain tavalla ehkä iskemään, että kun täytyy se yksi maali vielä tehdä. Sitten alkoi kuluttaa energiaa
liikaa liikkeeseen, että olisi pitänyt vähän malttaa pitää palloa ja sitä kautta lähteä rakentamaan sitä tilannetta. Ja vähän olisi malttia tarvittu sitten siihen, niin ei olisi tarvinnut sitä jalkaa liikuttaa. No nyt siinä on tulossa vapaa viikonloppu maajoukkue pelien takia. Tuleeko hyvää saumaa? Kyllä se toisaalta tulee, koska meillä on nyt aika kovia pelejä tiedossa ja mistä pitää pisteitä hakea, niin tämä on aika kova loppukausi meillä, että siellä on pakko jaksaa painaa ja kerätä niin pisteitä, että päästään eteenpäin tässä sarjassa. Maalintekopeli, niin niitä lähdetään hakemaan. No eikö se ole kumminkin hyvä asia, että on loppukaudessa tärkeitä pelejä, että ei ole niin sanottuja turhia pelejä? On, koska se on meilläkin kääntynyt, tai siis tämä meidän kelkka on kääntynyt nyt ylöspäin, niin on ollut hyvä fiilis tuolla meidän joukkueessa ja mukavaa lähteä aina pelaamaan näitä pelejä, koska peli kehittynyt eteenpäin ja sitä kautta saatu vähän peli-iloa siihen ja positiivisuutta sinne kentälle. No niin, otetaan sitten vielä erästä Nea Suominen. Sun kommentit tämän päivän pelistä. No, kaksi ekaa erää oli ehkä meiltä, tai että kai tiimillä oli paremmin jalka mukana. Ja sitten kolmanteen erään saatiin ohje, että lähdetään vähän ylempää ja annetaan painetta. Ja sitten saatiin onneksi puristettua ne tarvittavat maalit ja päästiin rinnalle ja sitten ohjeen. Nyt kolmas erä oli meidän erä. Osaatko sanoa näin äkkisä, että mikä siinä kahden sekaserässä oli, että tuntuu, että kone on vähän jäässä, vaikka pakkaset on jo hellittänyt? Mä en tiedä. Ehkä me jotenkin lähdettiin siihen sitten kuitenkin, että tiimi pääsi peliin mukaan nopeammin ja sitä kautta sitten sai maaleja siihen alle ja lähdettiin sitten vähän muuttaa meidän omaa peliä, nostaa vähän ylemmäs muuta. Niin kesti vaan siihen ehkä lähteä siihen peliin niin kuin mukaan. En osaa sanoa sitten, että oliks, ei ainakaan pitäisi jalkapainaa, meillä on ollut viikko sitten viimeksi peli, että on ihan saatu hyvä treeni viikko alle. Jostain syystä nyt vaan tökki noin kaksi ekaa erää. No ei usko oma joukkueen tekemiseen horjunut kumminkaan siinä kahden sekaserässä? Ei, että itse asiassa just siinä viimeisellä erätauolla niin oli, puhuttiin kopissa ja sovittiin just, että nyt ei ole mitään vielä menetetty, peli on 4-2. Että ei siinä. Pidetään vaan, pyritään pelaamaan omalla tasolla ja maali kerran vaan tulla sitten peliin mukaan. Kysytään vielä valmentajilta kummaltakin, aloitetaan Jonista. Oman joukkueen plussa tältä päivältä ja sitten mikä jäi vähän kaivertaa hampaankoloon? No, plussat ehdottomasti menee tuolle meidän junnu viisikolle, että valtava hyvä peli nyt. Että kolmas peli tytöillä liigaa ja nyt alkaa jo tommosia tehoja tulee, niin pitää olla kyllä tyytyväinen, että tuolla junnu puolella on noin vahvaa pelaajistoa ja jatkumoa tälle joukkueelle sitten. Ehdottomasti plussat sinne ja miinukset sitten ehdottomasti tuosta meidän puolustamisesta, että ihan ei pystytä reagoimaan noihin takajuoksuihin ja niihin muutoksiin siellä, että liikaa annetaan tilaa yksinkertaisesti pallottomille pelaajille. Selvä. Samat kysymykset vielä Kodelta. Oman joukkueen plussat ja miinukset tältä päivältä. Kärsivällisyys ilman muuta oli meidän mun mielestä meille tärkein juttu tänään oli se, että me oltiin kärsivällisiä ja niin kuin Neija sanoi niin toisella erätauolla, niin mitään ei tietyn tapaa pelillisesti tarvinnut muuttaa, pikkusen aktiivisemmaksi karvausta, mutta pelaajien kärsivällisyys pysyy ja se pysyy tänään todella hyvin ja se on tärkeä asia tässä hommassa ja siitä kyllä suurimmat pluspisteet. Ehkä miinuksena sitten taas niin me ei oltu ihan täysin valmiita tähän peliin ja siinä, että kaveri tuli ylhäältä paino kiinni ja niin kuin sanoin tuossa alkuun, niin me oltiin vähän vaikeuksissa, että päästäänkö sieltä paineelta pois. Eli tuet jäi pikkusen kauan, se jätettiin vähän pulaa se meidän pallollinen pakki ja se oli ehkä semmoinen miinuspuoli, mutta kyllä se plussa, se iso kiitos joukkoille siitä kärsivällisyydestä. No niin, tässä sitten tulee parin viikon tauko. Varmaan hyvää saumaa kummallekin, tärkeitä pelejä loppukaudesta. Ei muuta kuin tsemppiä kummallekin loppukauteen ja kiitoksia. Kiitos. Kiitos.